Joo, huomenta kaikille ja tervetuloa Tampereelle ja tervehdys tamperelaiset. Anniina Tirrosen piti tässä olla avaamassa, mutta niin kuin usein käy, niin kaikkea tulee nopeilla aikatauluilla. Ja nyt on vielä tämmöinen kevätaika, jossa noita ensi vuoden kehyksiä ja tämän vuoden talousarviota käydään läpi. Niin, Anniina ei päässyt valitettavasti tulemaan, mutta lähetti teille kaikille kovasti terveisiä ja toivotti myöskin hyvää tätä RAI-seminaaripäivää. Aihe on tosi tärkeä. Nythän, niin kuin kaikki tiedämme, niin ollaan oltu hyvässä ja pahassa tapetilla ja mediassa. Ja tämän päivän anti on sillä tavalla kiva, että puhutaan nyt niistä asioista, mitkä on oikeasti tärkeitä, niitä laatuja. Varmasti tänään mitoitustakin sivutaan jollain määrin, mutta niin kuin tiedetään, niin se mitoitus ei ole se avain onnea, vaan ne asiat ja elementit on aivan toisaalla. Tampereella on RAI ollut käytössä jo vuosia, en edes osaa sanoa kuinka kauan, mutta kauan ollaan sitä käytetty. Ja nyt ollaan sitten, kun oltiin mukana tässä STM:n kärkihankkeessa IETO-osiossa siinä, niin siellä Pirkanmaalla oli tällainen ikäneuvohanke, joka nimenomaan oli ikäihmisten palveluiden integraatio ja asiakasohjauksen jalkauttamista koko Pirkanmaalle. Ja sen myötä sitten tuli hyviä ituja ja hyviä alkuja, nimittäin nyt sitten myöskin tämmöinen Pirkanmaan RAI-kehitystyö on alkanut käynnistymässä. Ja toivottavasti ihan konkreettisiin alkuun niin päästään tuossa vuoden 2020 alusta. Eli tällä hetkellä ollaan projektivaiheessa ja selvitellä ja käynnistellä ja tehdään suunnitelmat ja sitten konkreettiset toimet alkaa vuoden 2020 siellä alkupuolella. Mutta lyhyestä virsi kaunis ja Tampereella, kun ei tavata tehdä mistään numeroa, niin toivotan teille kaikille oikein hyvää päivää ja antoisaa päivää ja mitäpä tässä muuta. Hyvää semmaa.